Huomenta, huomenta. Hei, tiedättekö minkälainen päivä tänään? Mä päätän teidän päivä. Oikeesti? Te sanotte kaikkeen kyllä. Eikä. Vitsi. Iskä sanoo kaikkeen tänään kyllä. Eli te saatte päättää päivä. Okay. Tervetuloa uuden videon pariin, eli Siniverkkarimies tässä terve. Tää päivä menee niin, että lapset päättää, mitä tehdään, ja mä vastaan kaikkeen kyllä. Iskä, voisitko tehdä mulle aamupalaa? Oh yeah, fucking yeah! Toi fucking voisi jäädä pois siitä. Miksi? Tätä videoa kattoo lapset. No ei lapset tiedä mitä. Kerro mulle. Ei sulle kerrota. Niin, voisitko tehdä mulle aamupalaa? Voin tehdä aamupalaa, kyllä! Mitä haluat aamupalaksi? Sellaisen niinku löllömuna, sellaisen niinku... Löllömuna? Mummo saa tehdä sellaisia. Kuka saa tehdä? Mummo? Minä en muista. Mitä sulle? Mä vedän tehdä. Puuro. Kaikista maailman aamupalatoiveista, niin sä toivot puuroa tämmösenä päivänä. Ei mitään, mä teen sulle puuroa. Sano, kuulis mä oikein? Jää. Aamupala on ihmisen päivän tärkein ateria. Anteeks, mitä? Tässä olisi nyt nää. Niin mä laitan nää. Mä oon ollut 5 päivää. Vie ne meidän huoneeseen. Mun piti jo eilen illalla järjestellä ne, mut mä unohdin. Okay. Vie ne sinne meidän. Voiko sä lopettaa somettamisen? No en mä periaatteessa ole somettamassa, kun haluatteko mennä Markuksen ja Martinuksen keikalle? Joo! Se on kesäkuussa. Okei. Okay. Ne liput tulee tänään myyntiin. Hei, te ette voi heti aamusta vetää noita karkkeja. Tunne on vetänyt. Nyt on karkkipussit on auki, lauantai aamu 8.30. Eka aamupala ja sit vasta mietitään karkkeja, hä? Ei hitto, tänne meni näin kuoriin. Ihan tätä ei vissiin tilattu. Aika hyvä tulee. Sulla olisi munaa. Saisiko nyt sitä ruokaa? Kyllä. Et sieltä mitään muuta kuin näitä kananmunia. Ei mitään leipää. Ei, just oikeet. Rispuuro. Vähän kuiva. Ai. Mehukeitto. Mulle appelsiinimehu. Appelsiinimehu. Haarukka ja veitsi. Iski. Kivako ois tämmöstä palvelua aina aamusta. Huutakaa sille, että mihin oot menossa, kun oot niin etukenossa. Kattoks sä tänne? Mä otin kattomaan. Hei, tiedätkö, kato, niin kuin vanhemmat ihmiset tekee tämmöstä ikkunakyttäämistä. Ei nuoret tytöt. Hei, kun faija vetää tätä aamupalaa, niin sitten keksii jotain tekemistä. Mitä te haluaisitte tehdä? Voidaanko me mennä polttitehtaalle? Iskä, onks loukoo muuten, että sä meet hissiin, niin me mennään portait? Kyllä. Joo, no, nähdään alhaalla. Selvä. Huhu! Kuinka kauan menee, hei? No en minä tii. Iskä! Voiko sä painaa tööttiä? Ai tässä autohallissa? Joo. Mitäs, olisiko tuolla liikenteessä? Ei. Joo. Ei viitti. Ihan pieni. Nyt? Joo vaikka. No niin hyvä. No toi mies tuijotti sua silleen... Mitä tän tekee? Antaa miehen tuijottaa. Ruokka jatkuu Joensuusta länteen, Kuopiosta pohjoiseen. Anna mennä ylös asti. Kiipe. Hyvä. Pappa, mä alas. Iskä, voiko tää takaperin volti? No, kyllä. Okei. Mites päiväruoka? Joo, jos me syö pizza. Jos te haluatte tilaa pizzaa, niin mitä järkeä meidän ajaa sen pizzapaikan ohi mun luokse ja sit tilata se? Tuut sitten mukaan hakemaan pizzaa. Joo, ei. Eiks mä saa ottaa kameraa mukaan? No ei, en ottaa sitä. Sä et huomaa, kuka sen takana on. Pizzalauantai. Voidaanko me kuvata live? Ei. Ei, sori. Kyllä. Haluaisitko mennä kävellä portaan?
No, kai mä sit kävelen. Moi moi. Oho! Tähän tuli reippaan. Aika harvoin ne voittaa. Joo, meillä on aina tiukkoja skaboja tässä. Se on tätä hyvä. Se on hyvä. Juuri näin. Heippa. Hei hei. Niin. Hei, esittelepäs nyt tää pizza. Isi, mun tämä on pizza. Kaikki varmaan tietää, mikä on pizza. Ja pizza on pizza. Selitä. Iskä, tee mun TikTok-käyttäjälle TikTokki. Mä alan tekee. Iskä, sopiiko se, että mä paan sun hiukset niinku jotenkin? Tai teet kampauksen? Niin, vähän niinku. Tai niinku laitan sen vahalla. Laita, joo. En voi muuta tänään sanoa. Joo. Onks tästä tulos irokeesi? Sulla on muuten edelleen sitä pizzaa poskissa. Joo. Kunnolla päästäret pistä pohjaa ja sitten Likat, faija lähtee nyt lenkille. Joo. Pystytte sitten olemaan tässä nätisti. Joo. Iskä on tunnin verran poissa. Okei. Okay. Mun mennä lipskuun. Mä haluan tilata pizzaa. Ei pizzaa. Elia! Siis jos te ette osaa päättää, niin too bad. Sitten me mennään S-Markettiin ja iskä tekee makaronilaatikko. Ei! Tytöt halus, että mennään nepalilaiseen syömään, niin sitten mennään nepalilaiseen. Iskä, haluaisitko sä ottaa ton? Minkä? Tänne. Tän chicken chili. Kyllä mä sen voin ottaa. Okay. Se on aika tulinen. Mut kuka munkaan istuu vessassa koko yö? Sä on jo tulinen. No joo. Siis sellainen, ettei taju lähde, mutta... Niin. Hei, me ollaan ravintolassa. Täällä ei voi niinku oikeesti mennä pöydän alle. Iskä, voiko sä halata? Totta kai. Kuka sieltä tuli? Hei. Hei. Sanoppa kuulee katsojille. Heippa. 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 Hei poika. Nyt on lapset saatu vihdoin ja viimein nukkumaan. Ollut kyllä tosi mukava päivä. Vaikka välillä on ollut hirmot vähän tiukalla, mutta silti pelkkää positiivista ajateltavaa jäi tästä päivästä. Hei, kiitos kun katsoit videon. Paina tykkää jos tykkäsit, ota Instagram haltuun ja me nähdään seuraavassa videossa. Moi!